Laakeri jumis. Eikö se on se varsan estämistä? Jaana sitten mä sanon, mä olen kuullut ihan syksy sillä aikaa. Me näyttäkö mitään. Minä olisin niin. Eikö sun? Ei. Onko sä olet käyttänyt sua? En, kun mä myyn sen marjan. Ai, tiedätkö, minä nousin barrikaadeille. Minä otin yhteyttä ihan kuule pääkallopaikkaan. Joo. Mä sanoin, että tämmönen on ihan perseestä. Palkinnoksi annetaan alennuskuponkeja. Niin, koska oikeasti se ei ole edes lahjakortti, jollei sitä saa käyttää tarjoustuotteisiin. He olivat vallan pöyristyneitä. Ai, hyvä. Hyvä, että sä veit sen asian eteenpäin. Se oli ihan tyhmä juttu. Se oli tosi tyhmä juttu. No, mä myyn sen Mariaan. Joo, kato, silloin kun Lukialla oli isät ollut, niin salolaiset tai hakelaiset oli siitä hirveän metalin, että siellä oli laitoskorttituotteita. Juu. Niin. Ja mä tiedän, että meidän saadaan joskus Kemiasta maanruokasvoimaa 3 4 liitonen. Juu, mitä ne tekee? Tai kuulisuojia. Niin.